Nyt ollaan Lahdessa. Ja lähdetään pienellä ajelulle vanhaa Lahdentietä pitkin, tai no jotain sinne päin se taitaa kumminkin olla, että eli me halutaan mennä tuota 170 tietä pitkin. Tää ainakin näyttäis, että tää menee suoraan. Jos on vähän rauhallisempi tie, toi 140, niin sinne voi mennä vähän bomberoimaan niin sanotusti. Se näkee ihan alikulkuumeen. Eli matkalla ollaan Obarter X5 Ecofansisilta. Aika häijyvehje. Jätti isot renkaat ja sellaista, niin täällä on ihan kiva kruisailla ainakin. Mä oon edelleen sitä mieltä. Nopeusrajoitukset sähköpyörillekin pitäisi nostaa tähän 32, koska tää on niin paljon parempi kuin 25. Tää vaan niinku tuntuu niin semmoiselta, että sä meet eteenpäinkin kuin 25. Ja myös kun mä olin täällä niin ton mäen päällä tuolla, niin siellä oli just ratsia niinku tavallaan ihan siinä niinku reunalla, että kukaan ei nähnyt niitä. Vitsi, siinä jäi porukka ihan huolelta. Ja silloin kerran kun mä ajelin tuolla, niin sit tuli semmonen aika pähennäköinen mersupoliisi. Niitä semmosia niinku, en tiedä oliko se ihan AMG-mersu vai mikä vitsi se oli, mutta se oli hieno näköinen. Ja meinasin kyllä vähän olla nopeutta, mutta ei ollut kumminkaan. Annetaan mennä tonne eka. Ja tota, sitten eikö tykittämään. Katsotaan kuinka kauan jaksaa ajaa 60. Auto jarrutti tohon, niin mä vähän kyllä nyt hiljenä vauhtiin. Koska you never know. Mutta kuten sanottu, 32 km tunnissa on oikein kiva kruisi vauhti, niin ei tässä mitään. Ja nyt ei kun takaisin vaan. Joo, siinä oli teille tällä kertaa tarpeeksi klippejä.